lihalle, kun katsoo tätä isoa porukkamäärää. Ja mikäs parempi keli. Mutta ensimmäisenä varoitusarvon kilpailijat, muistakaa. Kaupunkialueella ollaan varovaisia. Vaikka teillä on koko ajan taisto päällä, niin pieni varovaisuus. Ensä reittiä varoittelemassa teistä. Hyvää matkaa kaikille! Thank you.
Hamilton isku Team Skins ja kilpailussa toiseksi numero 59. Itse Monsieur Pierre Sulistuksen täällä. Kiitos. Ajanottopussilla. Ja näin, kilpailun kolmannen ja Suomen mestaruusbronssia ajoi numerolla 18. Ja 134 ja 132. Ja näin, naisten voittaja Suomen mestari tuli perässä, eli numero 102. Onneksi on. Ja numero 77. Hyvä Noora! Maali numero 132. Sankari Jussi Veittanen. Ja näin maali numero 31 Kimmo Kananen. Ja hänen perässä sitten Jerry Oksman, Jussi Veittanen ja Olli Mienttinen. Joo, ja mä vetäisin sinne seuraan.